All right. Uusi tukka ja uudet kujet. Hardcore Mass sai vähän uutta hönkää alle, nimittäin Edu suunnitteli mulle tähän pohjalle sellaisen voimapainotteisen ohjelman. Tää ohjelma kestää 4-6 viikkoon. Ajatuksena oli, että 4 viikon päästä odottaisi niinku maksimikyykkypenkki- ja maastavetotulokset. Ja ideana oli se, että kun Edun kanssa ollaan rakennettu tuota bootcampia, niin tää voimajakso on aika samanlainen, mikä se voimaohjelma siinä bootcampissa on. Niin mä halusin itse vähän koestaa tätä, että toimiiko se oikeasti. Ja koska mä oon testotimo, niin bootcampi kestää 14 viikkoa, niin mä ajattelin, mä teen sen voimajakson 4 viikossa. Eli me tiivistetään se aika kovan nippuun ja katsotaan, onko musta siihen todellakin. Mä oon nimennyt tämän voimaohjelman Dinosauruksen supersalainen voimaohjelma. Syystä, että kun Edu kyykkää, niin se näyttää tältä. Ja Edun voimatasot on lähempänä dinosauruksen voimatasoja kuin ihmisen voimatasoja. Niin tämän takia mä annan Edulle lempinimeksi Dinosaurus. Elikkä mulla on itse asiassa puhelimessakin Edun nimi tallennettu Dinosaurus Edu. Joten nyt nähdään, miten tää dinosaurusohjelma toimii. Otetaanpas Vataselta pieni haastattelu. Sä oot niin pienet, sä oot vähän usein, no niin. Paljon veikkaat, että mä vedän kyykkypenkki maastaveto kuukauden päästä? Kyykystä 240, penkistä 205 ja maasta niin 240. 250. Ai maasta 250. Mä ajattelin kyllä maasta, jos mä saan 240, niin se on hyvä. Kyykky 250 ja penkki 215. Sitten tekemättä. Joo, eikä se onnistu. Tää on tämmönen hyvä uho nytten vielä. Viimeksi Vatanen sanoi, että mä saan 200 kiloa penkistä. Ja sit mä sain sen, niin mä en halua vähän haastetta, että joku sanoo, että mä en pysty tehdä jotain, niin mä haluun todistaa hänet vääräksi. Let's train. Joo, tähän mä pilasin projektio tähän treeniin. Ihan hyvä reeni. Toka voimailu juttu alla. Bordattu taas päälle siihen. Tänään oli vähän tämmönen kevyempi tekniikkaharjoittelutyylinen. Huomenna jatketaan vähän voimailua vähän isommille kuormille. Sitten tulee lepoa taas ja sitten taas muuttuu kuvio täysin. Toistomäärät ja kuormat muuttuu. Sarjamäärät muuttuu.
Tää on tosi, tosi mielenkiintoinen tää voimaohjelma. Sen takia mä oon niin täpinöissä tästä Powerbody Bootcampista, koska mä vahvasti uskon siihen, että kun oikean tyylinen voimailu progressiivisella kehityksellä ja oikean tyylinen bodaustreeni yhdistetään hyvän oppisen ruokavalion kanssa, niin ei, se on vaan niinku toimiva kaava. Jos katsotaan, mitä Ronnie Coleman treenasi, niin ei se pumppailu kevyllä painolla. Ne oli raskaita painoja. Ei lihas kasva, jos sitä silittää. Sitä pitää kurittaa. Ja kovaa. Hyvä. Tulkaa ihmeessä Powerbody Bootcampi messiin. Tehdään yhdessä voimaa ja lihasta. Ensi kertaa.